tiennyt, kyllä mä tietysti kun mä tunsin Leon henkilönä ja näyttelijänä ja humoristina, niin kyllä mä tietysti tiesin, että täältä tulee nyt jotakin hauskaa ja osasin jotakin sanoakin ohjattakin, että tässä voisi kommentoida vähän ilmeellä, mutta ne on improvisaatio, että ne piti mahtua siihen niihin repliikkeihin ja siihen toimintaan. Että näitä sävyjähän sitten, että jos Apulainen on loukkaantunut jostakin, niin se näkyy sitä hyvin selvästi. Ja näitä tämmöisiä painotuksia, sävytyksiä tehdään, mutta aika puolella. Laitetaanko seuraavaan jo kysymykseen siellä? Kysyisin parikin vuotta sitten, mun tytär oli 4-vuotias, ja katsoin tätä Pentti Siiviksen tätä repliikkiä, että mikä Okon tappoi Salamako tuskin, niin hoki sitä pitkään, niin onko se ollut valmiina kirjoitettuna vai onko se tullut frontaalisesti tähän? Se taitaa kyllä olla käsikirjoituksessa ihan. Eikö se ole ihan siellä? Kyllä se käsikirjoituksessa, mutta se tapa, mitä Pentti sanoi, niin se on hänen omaa. Mikä on tappoa, saada ei nopeata oivallusta, kun sopii tälle tyylille. Ja samantapaiset Pentin erikoiset omat painotukset sinnehän kuuluu ehkä parhaiten tuosta Kurnan osasta sikäli, että se on Valtarin palvelussa kaikkein vuolainta hölötystä, mitä niissä esiintyy. Ja joku toinen näyttelijä pystyisi sinne täsmälleen samat repliikit ja repliikkiryppaat erittäin helposti munaamaan. Se on kyllä loistava se kun tulee Kalvo ja Apulainen tulee kuulustelemaan sinne ateljeehen ja tämä tulee tai nämä tulee, mutta Pentti erikoisesti on niin krapulassa ja tärisee ja ottaa ryppyä ja puhuu koko ajan hirveällä nopeudella, mutta hyvin selvästi kaikki tulee esille. Se on taitoinen. Mutta tämä Kurnan rooli, niin se oli sillä tietysti hankalaa, että siinä oli nämä ääripäät oli aika kaukana toisistaan, että toisessa pääsi todella murhaaja ja vaarallinen henkilö, ja se piti näkyä vaan joskus. Siinä annettiin vihjeitä joskus aikaisemmin, että se vakavoitui, kun se sanoi, että täytyy ottaa joskus vähän morfiinia. Ja toisessa päässä sitten se ihan rätkäkomedia tai farssi, mykäfilmi-farssi, millä ne ajeli tuolla Nurmelin patsalle ja pisti hattua päähän. Se oli loistava se, kun se on tehty siis mykäfilmin tekniikalla, ja siinä oli tämmöinen tinttipiano säestys sitten Osmo Lindemanin erinomainen, kun siinä tulee se humalainen herrasmies, tämä on oiva salanäyttelijä. Ja musiikallinen henkilö, niin kuin Penttikin, ja hyvä musiikki tai ryppytä hyvin. Se on niin humalassa praktikko kuin herra, että nappaa sen silinterin päähän sinne ja täällä Sauvaharalla rooli kiipeänsä siinä patsaalle, niin tämä tanssittaa sitä siinä koko ajan. Olisi humalassa ja kuitenkin se menee niin kuin koreografia. Sitä mä nauroin vielä. Ja sitten se hänet pidätetään sitä loppuun. Yksi ihan lyhyt kysymys ehdottaisi vielä. Jos on vaikka sieltä. Eilen Mika Valtarin seuralla oli ilo vieraita elokuva-arkistossa ja nähdä näitä Valtarin käsikirjoittamia harvinaisia elokuvia. Ja siinä yhteydessä heräsi kysymys, että onko myöhemmin ollut mitään suunnitelmia vai onko yleensä mahdollista, että tämä lepää rauhassa komissaarion palvelut, että siitä tehtäisiin elokuva edes tai jonkun, koska se on kuitenkin, tämä lienee jonkinlainen kiinnostava käsikirjoitus. Ja sitten toinen kysymys Matti Kassilalle, kun olette tehneet tämän komissaarion palvelut lyhyesti sen taustasta, että miten se syntyi. Sehän on ilmestynyt vuonna 1969. Joo, sen taustat on taas ihan luku sinänsä. Mä olin työskennellyt televisiossa silloin 4 vuotta ja tehnyt pitkään Neuvostoliiton maasta tehnyt sieltä filmiä ja silloin oli tämä uusi ulkopolitiikka Kekkosen ja sopimukseen perustuva politiikka oli silloin niin kuumaa, että siitä teki mieli tehdä vähän pilaa. Mutta se oli liian kiltti ja liian vaatimatonta se pila, että se olisi ollut paljon räväkämpi. Se olisi hyvä satiiri. Kyllä, se olisi ehkä kyllä kielletty sitten sensuurin toimesta, koska siellä oli sellainen pykälä, että jos filmi vahingoittaa maan ulkopoliittisia suhteita toisiin valtioihin,
voidaan kiertää. Oliko teillä jotakin väkevämpiä satiirisia heittoja ihan mielessä? Ei ollut, siinä olisi pitänyt olla semmoinen kirjoittaja, mä en kyennyt siihen, eikä mun kumppani ei myöskään. Siinä olisi täytynyt olla joku Kari Suomalaisen tapana kirjoittaja tyyppisesti. Mutta tästä Lepärauhassa, niin myöhemmin sitten kun luin sen, Jussi Karjalainen on tässä yksi osallinen, niin kun se löytyi se käsikirjoitus, siinä on joku 60 sivua tai sellaista tekstiä. Ja mä totesin, että kyllä siitä olisi saanut aika hyvänkin elokuvan. Se olisi täytynyt tehdä semmoisella tekniikalla, että laittaa se vaan se tapahtumasarja ylös ja jättää repliikit niin syrjään. Ja siitä olisi saanut semmoisia oikein kaamea jännitys. Vähän semmoisen Kaasualan tyyppisen aikanaan oli semmoinen kuuluisa jännityselokuva, kauhuelokuva. Mutta mä en silloin sitten, mä olin kai niin paljon väsynyt näihin valkuihin just, että en silloin osannut. Mutta sitten tämä sukelsi esiin, kun se käsikirjoitus löytyi, niin sillä tavalla, että Jussi Karjalainen ja taiteilija Timppo Mäkelä, joka on Itä-Suomen piirtäjä, niin suunnittelivat tehdä siitä sarjakuvakirjaa. Ja Mäkelä teki siitä jo niin ensimmäisen sivun malliksi, se oli ihan laadukasta. Siitä se oli riittänyt se ihan se juoni. Joo, itse asiassa sen piti mennä ensin, koska se olisi ollut noin 100-sivuinen juttu. Liian iso työ tehdä kerralla kirjaksi, niin sen piti mennä Ilta-Sanomien viikkoliitteessä 2 sivua kerrallaan ja sitten lopuksi. Siitä oli itse asiassa jo sovittu Ilta-Sanomienkin kanssa ihan pelkopalkkio, mutta Valtorin perikunta ei hyväksynyt tällaista käyttöä. Siis Satu Valtonen. Joo, eli heidän mielestä se ei ollut hyvä. Ja näinpä lopputulos oli se timppasäästö ainakin ihan valtavalta piirtämisen vaivalta 100-sivuista sarjakuvakirjaa ei edes Paalussa tehdä ihan hetkessä. Meidän pitää kohta siirtyä tuonne. Voisiko nyt, kun ollaan Dekkariseuran tilanteessa, niin viimeisenä kysymyksenä kysyä teiltä, että sanokaa vuorollaan kukin teidän mielestä rikoselokuvaa ylitsemä muiden. Suosikki rikoslaitos. Ihan spontaanisti mikä tulee mieleen. Matti ensin. No, Hitchcockilla tietysti on niitä monia. Vertigo on yksi varma valinta. No niin sitten. No, niin. Komisario Palmun eritys. Penkillä on. Vaatan paljastamiseen. Mä luulin itse olevani, nimeni on Jari Lehsaari. Luulin ensin olevani pelkästään kutsuvieraana tässä tilaisuudessa, mutta nyt sainkin mieluisen tehtävän esitellä tämän laatan ja sen paljastamiseen johtavat tiet. Elikkä minä olen palmuharrastaja siinä suhteessa, että aiheenani on palmuelokuvien ulkokuvauspaikat. Ja harrastus lähti omalta osaltani 80-luvun lopulla. Olen aina ollut kiinnostunut Helsingistä ja taloista ja niiden historiasta. 80-luvun lopulla taas kerran esitettiin Komisario Palmu-elokuvat televisiossa. Ne tulee noin 3-4 vuoden välein säännöllisesti. Silloin katsoin elokuvat näiden ulkokuvien kannalta. Ja samalla syntyy myöskin sit sellainen henkilökohtainen päätös ottaa selvää kaikista näistä ulkokuvauspaikoista. Ja se johti sitten harrastuksen myötä sitten jonkinlaiseen pieneen julkisuuteenkin, joka sitten vuosien mittaan onnistui keräämään lisää ja lisää paikkoja. Ja tämä Helsinki-innostus on ollut niin suurta, että tapanani on jopa kurkkia rappukäytäviin sisään löytääkseni sieltä joitain mielenkiintoisia yksityiskohtia. Yhdysvallat!
Oma sydämeen kätketty on, se voima on puhdas ja pyhä. Se tuttuko on vai tuntematon, niin valtaa se mieliä yhä. Salamoina se tunteet saa palamaan, se taivaasta on kotoisin kerrotaan, ja isänmaa on sen nimi. Se tunnussana, se Suomen maan, vei mun rohot kuolon teille. Vein älkää vaaroja voittamaan, vei valoa voittamaan meille. Ja rauhan töissä se olkoon, se toivon tähti sammumaton, joka tien vapauteen viittaa. Niin aina olkoon Suomen maas, ai muljut uskollisuutta. Kun vaara uhkaa ne voitottaa, vapautta ja valoa uutta. Tämä ei koskaan sortua saa, eläköön tämä muistojen toivojen maa. Eläköön kauan, eläköön Suomi. Tämä ei koskaan sortua saa, eläköön tämä muistojen toivojen maa. Eläköön kauan, eläköön Suomi. Kuule kuinka soitto kaikuu, läinen kanteesta raikuu. Laulu Suomen on, laulu Suomen on. Kuule onnat huokailee, kuule kosket pauhailee. Laulu Suomen on, laulu Suomen on. Kuule onnat huokailee, kuule kosket pauhailee. Laulu Suomen on, laulu Suomen on. Kaikkialla ääni kaikuu, kaikkialla kielet raikuu. Laulu Suomen on, laulu Suomen on. Sydäntä jos suotu murheesi jos saakin kuule, Suomen laulua, niin Suomen laulua. Sydäntä jos suotu murheesi jos saakin kuule, Suomen laulua, niin Suomen laulua.